Haluatteko ratkaista tämmöisen joulumysteerin? Saatte joulukalenteria ja suklaata, jos ratkeette. Paikka. Mä oon tosi surkea niissä. Mikä teidän arvaus on? Kokeilkaa avautuuko. Valitettavasti se ei ollut oikein. Mitäs teillä sujuu? Huonosti. En mä tiedä. Ja no sitten ei voi olla 4 ja 1. Tässä tällainen joulusuklaa. Kiitos, tää oli liian haastava mulle. Teilläkö on täällä ratkaisu? Kyllä. 3. Meneeks? Saat ottaa sieltä suklaan. Mä annan tuolta sulle vielä kalenteri. Täältä ole hyvä. Taas. Onks tässä nyt oikein? No nyt pitäis aueta. Ei auta. Ei. Oikein hyvää joulun odotusta. Kiitos teille. samoin. Mahtavaa. Tätä voitte sitten yhdessä ratkoa tai kaveriporukalla. Sieltä löytyy 24 tällaista kohtaa. Että mysteereitä saa niinku joka päivälle sitten. Niin pääsette tekemään ja sieltä löytyy sitten loppuratkaisu vielä erikseen 24 luukua.